Insinorilta Tanja, moikka! Pitkästä aikaa. Mulla on ollut mielessä monta kertaa, että nyt mä laitan tänne jotakin videota. Mutta mulla kävi semmosia pieniä teknisiä ongelmia tossa. Nimittäin vaihtui puhelin kevään aikana ja suurin osa noista videoista, mitä mä oon kesänkin aikana kuvannut, niin oli niin huonolaatuisia ihan musta itsestäni johtuen, että ei niitä niinku kehdannutkaan sit tänne laittaa. Mutta jotain tossa kohta näette. Ja mä voisin jotain kertoa Insinorin kuulumisia tässä ennen sitä videota. Ehkä no sen verran, että kevät ja kesä on ollut työntäyteistä aikaa. Itse asiassa viime viikolla yhteen asiakastapaamiseen liittyen keräsin tietoja, niin meillä oli 40 projektia tässä Insinorilla takana, että onhan se aika huikea määrä. Ja ollaan rekrytty ja nyt näyttää siltä, että syyskuun alussa meidän vahvuus on sitten 7 henkilöä, eli 6, jotka tekee tätä ujuslaskentaa plus minä. Ja huhtikuun alussa sitten me päästiin muuttamaan isompiin tiloihin, eli S-tornissa pysytään kyllä edelleen, mutta saatiin sieltä ylempää pikkasen enemmän tilaa. Siitäkin näkyy pieni välähdys tuossa videolla. Ja siinäpä ne. Töitä paiskitaan ja nyt taas syksy käynnistyy. Kesälomat on kaikilla pidetty ja hihat on kääritty ja tästä mennään taas sinne jouluun asti niin kuin kaasupohjassa, vois sanoa. No joo, enpä mä keksi tähän nyt mitään muuta järkevää, jotenka mennään tuohon videoon ja kiitos kun katsoit ja jätä kommentteja, jotain aihetoiveita, mikä kiinnostaa insinööritoimiston elämässä, niin mä yritän vaikka sitten kuvailla ja kertoa täällä. Juu, moikka! Mä luulen, että ihan kuule silmämääräisesti pistät se nyt menee vinoon. Hei insinööri, hae töihin meille. Lue lisää www.insinor.fi. Itse kun meillä on selfie-tikku. Tsing tsing. Tippistetään. Huomenna.